Ota pysyntä perässä. Sitä? Rollen yli. Syövää vaan. Niin. Vuorokaudessa se otti perässä. Niin. Panoksella kovempi vauhti. No Rolle on vähän hidas. Niin se ei ehti. Joo. Rolle on vähän hidas, se ei ehdi perään. Hei, ei syö mitään. Rolle! Mitä se syö? Rolle! Mitä se syö? Otetaan ruokaa. Muuta. Niin. Sillä on väärin toi. Tita! Tita!